Saunis, tervetuloa uuden sarjan pariin. Eli tää on uusi sarja, Fortnite-aiheinen sarja, jossa mä otan erää mun katsojien vastaan 1v1. Eli se, joka saa ekana 10 voittoa, 10 kertaa tapettuu toiseen, niin saa 100 euroa multa. Niksu, kenen kanssa mä tänään pelaan, jos se voittaa mut, tai jos mä voitan sen, niin sen ei tarvitse maksaa mulle tietenkään mitään. Mut jos mä voitan sen, eli jos se voittaa mut, niin mä maksan sille 100 euroa. Ja jos sä haluat tulla part 2 ja voittaa mahdollisesti 100 euroa, niin laita tässä kommenttiin sun epic-nimi ja pistä likeputous. Ja etin sun pidokikoodi, niin sä voit tulla ensi kerralla mua vastaan ja voittaa 100 euroa mahdollisesti. Mä siis valitsen part 2 pelaajan kommenttien perusteella, joten kommentoi alas. Mennään videoon. No niin, sarjan ensimmäinen vastustaja on Niksu. Oletko valmis voittamaan 100 euroa? Toki. Toki. Kultainen passi sinne ARE Grapteri. Tärisekö kädet? 100 euroa kuitenkin iso summa. Siis, joo. Ei mitään, mä oon tunnetusti ihan hyvä pelaamaan itse näitä. Yksi ykkösi ollaan pelattu tässä niinku vuosia tälleen, ja kun te huomaatte, jengiä mitä bambeja. Nyt te näette, oh my god, okei. Mä puhun liikaa, mä pystyn keskittyä samalla. Maisteri. Yleensä kaikki silleen, kenenkään mä pelaan, niin kaikki silleen, sä oot videon perusteella mä oon tosi huono pelaa ite. Kun videossa mä en oikein tryhardaa tai silleen, tieksä. Mut nyt te, nyt ollaan mun niinku mestassa 1v1, mä vetän näitä niinku vuosia tälleen tässä. Ei mä jää jumiin. Okei, tää. Chatti varta vähän haikata tästä. 100 euroa vuoroa. 100 euroa jotain kuitenkin. The clip pass. Erää. Oh my god. Yks nolla. Jos sanot tuon liike tähän, niin tästä tulee part 2 chatti. Katsoja vastaan. Laita alas kommentti, jos epic-nimi. Nyt Doki vähän keskittyy ja poppaa. Ei. Ei mä missaa tommosta. Ei! Ei mä pysty ampua. Okei. Mä vähän pyörin itse tällä hetkellä. Mä pyörin vähän tällä hetkellä. Mä pyörin! 2-0! Ei! Mulla on pakko, rakkaat katsot, alkaa tsemppaa nyt 100 euroa. Mä haluan ekan jakson aikana tätä sarjaa menettää 100 euroa. 2-0. Oho. Heitel. Okei, tuonne takaa. Missä sä oot? Oh, mä sain erittäin auki. Osut siinä. Ei toi osun. Okei, lataa stauka. Mitä vit? Chat! Ei jumalauta, miten sulla on nolla? Miten sä tulit läpi? Exploit. Ei, chatti, tota ei lasketa. Tota legit ei voi laskea. Yes! Olli IQ Plays, tätti tästä nostaa 3-1, ei mitään, 3-1 tilanne. Ei mä, ei mä. Käis, ei mä. Mäkin. Ei! Okei, toi oli multa tosi huono temppu. Pyörittely. Mä saat oo siinä. Täällä ei niin käännetty. Wow! Let's go! 200 ennen käännetty. Älä tuu ikinä pikakseen mua, Riksu. Kuuntele mua tarkkaan. Älä ikinä yritä pikakseen mua, bro. 3-2. Anna! Mä en voi sitä häviä! Miten sä oot? Mä luulin, että sä oot 1 HP ja mä missasin ton. Mul pettää 100 euroa, okei, 4-2. No ei, tässä on vielä mitään menetetty. Kyllä tästä ollaan tehty ennenkin comebackkejä, jät. Ei, mut tällaisia comebackkejä tietenkin olette. Oh nice. Good shot.
Oikeesti vaikeet kuvaa. Kuvaa ja pelaa samalla. Miten mä missaan? Oop! Oh, oh my god. Mä oon niin hönö tällä hetkellä. Mä oon niin hönö, siis mä vedän niinku, mä pelaan Bambi. Koska videoissa mä puhun liikaa, mä keskityn enemmän siihen videon kuvaamiseen kuin pelaamiseen. Kuten huomaatte tässäkin. Yleensä niinku yks vai ykkös, niin ollaan nähty niinku niks, kuka voittaa ketäkin. Me ollaan nähty, kuka voittaa ketäkin, bro. Nämmin. Ota hyvä, bro. Oh, oh. Ei tää oo totta. Ollaan annettu 200 ennenkin, chatti. 100 ysikin. Tän takia kannattaa olla koodi Dokkishopissa, jos täältä antaa 200 pelkästään. Velikin, mä en oo missannut 200 ollenkaan. Jos mä oon vetää 200, mä vedän, koska Dokkishop, item shop. Oh. Oh my god, musta... Ei! Oh my god, mä en tiedä missä sä oot. Mitä haistetä? Oh, sä oot siinä. Ei! Missä? Ei! Ei tää oo joo. Sä kuolit volliin, bro. Legit sä kuolit volliin tässä, sä oot viihden. Okei, okay, jos tulee grappler ylös, niin saa ampua. Ihan sama on, mä en oo mun syödä. Chatti, mä en oo hävinny ikin HGS. Läpäl mä oon. Nyt taas. Mä vetäks tää jotain hajit retakeja täällä aina ollaan, ennen kuin retakeja vastaan headshotteja. Chat, tässä ei mitään ongelmaa. Mulla on lovi, mulla on pakko pysyä ylhäällä. Ei tää. Ei täällä tiputeta, tota legit ei voi laskea chatti, tota ei voi laskea, et sä lähde tiputtaa bro, mä jään tähän venaan, Adi, come on man, miksi tiputat mut, miksu, 100 euroa, ammo. Mitä mä tein games? Tää ei oo realistikin, hei. Tää ei realistikin. Oh. Oh! Oh! Okei, Dokke, nyt tsemppaa vähän. Voi jumppa nimppa, Dokke. Voi jumppa nimppa, Dokke, tsemppaa vähän. Big damage. Ei tää. Say hello to my little friendo! This is tilanne chatti. Mä tein kyllä kammakin, tää oli 3-0 tyyliä, mä muistan. Kyllä mä voitan tää, mulla on vielä niinku, mä en halua menettää 100 euroa vielä. Oh, ei, mitä mä teen? Mä tuun grappelin ylös, ei saa ampua. Noni. Mä pääsin kauppiin. Et sä... Ei, mulla jäi haulikko käteen. Ei, mitä mä teen? Mä en legitti, mitä mä teen tällä hetkellä. Mä teen niin tyhjy päätöksiä. Pakko ottaa haumeena minun sitä hörppyä. 100 euroa ei nyt tunnu. Chatti, kyllä tästä vielä. 65. Vittu kun mä... Ei vittu, okei, okay, mä en... Okei. Ai niin, mä en tehnyt sitä mun aloitusta ikin kertaakaan vielä. No chance, bro. Haa, miksi mä menin tonne? Miksi missis mä menin tonne? Noiks se missis? Ei, mut mä oon ohi. Miten sä hittäis noin kovaa mun? Joo, mä oon 4 HP. Ootko? No ei. Ai että 4 HP! Otan 11 tosta mä! Easy for ends, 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 ends. Putte, putte, po, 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 po. Oh, meme. Mene, mä vedän, no niin. Mä vedäsin sua. Okei, okay, mä kysyn aloitin. Se ei blazeannu siihen! Hop! Ei vit... Ei. Mä hyllä. No chatti ainakin täytyy huomata, että mä oon niinku...
Joo, mua ei kiinnosta nää sun... Ei tää oo totta! Sä oot ykkönen! Olet sinäkin. En mä oo ykkönen, mulla on 150 HP. Ei oo. Onha. No ei ole. Onhan. Tää vampa parat suks pääsee. Mulla on 200 HP. Bro, mä oon lomikin lomi, mä en voi tehdä mitään. Mäkään. Riski on otettava! Hyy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 
Ei, miten se ei kourannut sua? Yes! Seitsemän kuus! Ollaan johdolla chatti! Ei sillä ole mitään väliä. 10 ekaa voittaa. Siis se, joka saa eka 10, niin voittaa, niin... Oh, ei vi... Oh! Oh my god, Doc, mitä sä teet? Mitä mä teen? Mitä vitsi mä teen? Siis mitä niinku plays? Oh! Oh shit! Get shit on! Sut just klipattiin, big boy! Laita tän kohtaan video kommentteihin aikana, niin eikä pääse tähän suoraan kommenttien kautta. Toi oli kyllä big case, mulla just on, mä en pysty niinku tehdä mitään niinku... Okei, tää on... Yeah, oh. This is over. Älä nyt! Ohi. Oh! Mä missasin! Ei reset. Ei oo scrollia, kun ollaan ohjain pelaajia. Hei, scrollilla ei voitettu peliä ennenkään. Nyt ollaan vähän mangelis. Oh my god! Missä vi ei! Mä en tiedä miten sä teet linkit, mä vähän hyppelin itekin vähän tossa tota noinaa, mut joo. Pyörä hieman 200. Ei, mä keisäs niitten taas. Mäkin. Joo, mä jäin oman 90 siellä. No niin, sä Puro... et olla vittu hakee. Puro 87. Tuu alas. Tuu alas, et älä tule, älä mene ylös. Oh. Mistä? Ei! Ei! Mistä vitsissä? Ei, ei, okei, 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 nyt on pakko poppaa. Nyt on pakko poppaa. Mä puhun tosi vähän. Mä vannon tää rakennu. Mä vannon tää rakennu. Mut! Voro, jos olet... Oh! Jos olet klippaa, mut sun pitää syödä vielä aika paljon maitoa tällaista juoda. 168! Ei. Okei. Okay. Mitä? Tää ei rakenna. Ei, mä en saa edittejä auki. Mitä se tee? Ei! Oh! 99! Tässä tulee tiukka! Tästä tulee tiukka! Mennäänkö ekan 100 euron tän sarjan ensimmäisessä jaksossa vai säästyykö se jollekin teille? Onks tää pingpongi? Tässä ei oo pingpongia, bro. Tässä ei oo pingpongia nähtykään, broidi. Ei mä... Bro, mä pelaan kyllä vähän. Miten tuo ei osunut? Rakennus. No. Oli seinä. Hyvin mahdollista. Okei, nyt meidän pitää oikeesti vähän chillaa. Nyt meidän pitää oikeesti vähän chillaa. Miten tuo ei osunut? Ei! Mitä väliä mä tässä haittin ting? Ei! Äijä mä pyörin liikaa. Nyt voi jännittää 100 euroa mun kyseessä. Holy moly. Mitä mä teen? Ei! Chatti, okei, mun tää vähän hengittää. Rauhoitu, Nixon, rauhoitu! Testona vaan rohkeasti. Oh, siitä kräkki! Dokke! Please, poppa, Dokke! Please! Ei! 34 vaan... Ei! Tää ei voi olla tähän. Mitä mä teen?
Ei, äijä mä... Okei, mua jännittää nyt. 100 euroa kyseessä kuitenkin teet, se voi jännittää aika paljon. Hoo, selamissa! Ei, ei, mä mulla on poro vaan lovi. No, joo, mä en. Ei. Tää, siis tää äijä vetää hemo keissejä täällä, mä en jaksa. Oh! Ei vit, ei. Bro, se ei! Oho. Jaho, game tynkää! Tätä mä velasin! Tätä ei, okei, mä jännittää tosi paljon tällä hetkellä, mä chokeen. Mä tän kusen vielä tästä. No, oh my god! Mitä vit? Ei! Okei, paljon sulla on HP? En kerro. Sano nimenkin kerran. 15. Ai jää, mulla on 9. Vara! Ei! Miten tää on näin intensiivinen, mä ymmärrän. Sä kuulit folli, sä puro toi... En kuollu, mä saan grapplerkiin. Puro, saaks vammuus on ilmaa? Et. Puro, leikis mä oon niinku kuollu nyt, one tap. Bum. Sulla haitti nyt. Mulla on haitti. Miks on mitä vittu? Tota ei voi laskea, puro. Legit, trust me. Sä tipuit mut alas. Kuuntele, puro, legit vallissa. Puro, sä tipuit mut alas. Mä oisin voinu, jos sä pelät myös tolleen realistisesti, ois voinu ampu myös tuon ylös, jos sä ois sulla oikein päähän. Joten tätä ei lasketa, bro, se on 9-9 edelleen. Real fight, hyväksytkö? Joo. Okei, no niin, las. Sitä ei aikaa kertaa, jos kun laskee kyllä. Mä myöhäistä. Let me get that. What? Okei. Ei saa! Ei! This ends right now. Tähdään. Miten sä et oo kuollut? Mä en edes tiedä missä sä oot. Mä oon enemmän helttiä kuin sulla. Ai sulla on vähemmän kuin mulla. Enemmän. Ai on? Joo. Onks kauaa? Se on kysymys. Onks se kauaa? On. Nyt ei rottamaisi, sulla on sitten tuu hakee mut bro. Ei, mulla on vähän mun opetta sulla. Mä oon blue-fightaa vaan. Ei, sä oot ohjaa, ei mä voi lähteä blue-fightaa vaikka mulla onkin god aim. Cracki! Jää! Otan tosta! Mä sovittiin, mä kysyin, että onko tää sunkin mielestä mä epäilyllä taktiikkaa, se okei, odotetaan uusi vielä. Sä luotit ittees, joskus liikaa luottaa hyväksi. Mut ei, kiitos vaan Niksulle, Niksu, mä voin kuitenkin tarjoa sulle muumitikkari joskus, jos tuut lähet tänne päin, tänne Helsingin päin. Muumitikkari mä tarjoan sulle. Okei. Haluatko sanoa terkku jollekin? Eh.